Valtion tykkitehdas aloitti toimintansa Jyväskylässä kesällä 1938. Sähkövoima uudelle tehtaalle tuli Jyväskylän kaupungin toimittamana. Kaupunki hankki sähkön Suomanin vaneritehtaan höyryvoimalaitokselta ja vuodesta 1938 lähtien myös G.A. Serlachius-yhtymän Kankaan paperitehtaalta. Sen energia tuli Serlachiuksen Kuhankosken vesivoimalaitoksesta Laukaasta. Pian valtion tykkitehtaan valmistuttua kävi ilmi, että sodan syttyessä yötä päivää pyörivä tuotanto nostaisi tehtaan energiatarpeen merkittävästi ennakoitua suuremmaksi. Oma dieselgeneraattoreilla toimiva voimalaitos olisi tullut käyttökustannuksiltaan kannattamattomaksi. Puolustuslaitoksen asetehtaille päädyttiinkin perustamaan varavoima-asemia, jotka voitiin käynnistää tarvittaessa. Puolustuslaitos päätti hankkia 30-luvun lopussa yhteensä 7 varavoimakonetta. Saksalainen Wumag oli dieselmoottoreiden päätoimittaja, generaattorit tuli Strömbergiltä ja muut sähkölaitteet englantilaiselta Micropolitan Vickers Oyltä. Koneista 4 kappaletta sijoitettiin tänne valtion tykkitehtaalle Rautpohjaan, 1 kappale sytytintehtaalle Jyskään ja 2 kappaletta patruunatehtaalle Kanavuoreen. Me ollaan tässä Vasikkavuoren uumenissa nyt tällä hetkellä ja tässä ympärillä avautuu voimalaitostunneli. Tuossa seinän takana on tuotantotunneli ja takana on sitten alempana 2 muuta tuotantotunnelia. Näiden louhinta aloitettiin 30-luvun lopulla, jatkettiin pikkusen 40-luvulle ja nimenomaan tykkien huoltoa valmistusta varten tuotanto piti saada tänne niin sanotusti kiveen sisään. Varavoimalaitosta varten oli jo hankittu 4 kappaletta dieselmoottoreita, joiden perässä on generaattorit. Näiden tunneleiden lisäksi tietysti nämä tarvitsee polttoainetta, niin tästä vähän tuonne eri sisäänkäynnistä mennään alas, laskeudutaan edelleen tämän Vasikkavuoren sisälle. Sinne louhittiin myös tämmöinen iso onkalo, johon rakennettiin sitten 2 kappaletta polttoainesäiliöitä, eli kevyttä polttoöljyä varastoitiin sinne ja niitä on 2 säiliötä tilavuudeltaan noin 1 000 000 litraa kappale. Ja koska tilat oli aika ahtaat siellä, niin nämä säiliöt valmistettiin teräslevyjen palasista tavallaan niittaamalla niitä toisiinsa. Vietiin ne pala kerrallaan sinne tunneliuumeniin ja siellä paikalla niitattiin ja niistä tuli nämä säiliöt. Näiden öljysäiliöiden me kutsutaan niitä miljoonasäiliöiksi. Niiden täyttö tapahtui alkujaan sillä lailla, että kaikki tuli junakuljetuksena tuosta Savelan kautta tullutta rataa myöten ja se rata päättyy tuohon silloisen Valmet hammasvaihdetehtaan pihaan. Ja säiliövaunut pysäköitiin siihen. Siinä oli sitten siirtopumput, mistä niistä junanvaunun säiliöistä pumpattiin öljy sitten tuonne niihin isoihin vuoren sisällä oleviin säiliöihin. Näistä moottoreista on tässä vuosien varrella kiertänyt kaikenlaista tarinaa ja perimätietoa. Ja innoissaan on kerrottu, että nämä on saksalaisen sukellusveneen moottoreita. Mutta kyllä asiakirjat todistaa, että kyllä nämä on ihan maamoottoreita. Kyseessä on varmaan sekaannuksen aiheuttanut se, että tämä samainen konevalmistaja valmisti myös saksalaisiin sukellusveneisiin moottoreita. Mutta nämä on maamoottoreita. Nämä ei ole sukellusveneissä olleet, eikä näitä käytetty. Valtion tykkitehtaasta ja sodan jälkeen sen toimintaa jatkaneesta Valmet Rautpohjan tehtaasta muodostui jo 1940-luvulla Keski-Suomen merkittävä sähköenergiakeskus.
Talvisodan kynnyksellä Kankaan paperitehdas irtisanoi yllättäen Jyväskylän kanssa tekemänsä sähkön toimitussopimuksen. Yllättävä energiapuute pakotti puolustuslaitoksen itsenäiseen sähköhankintaan. Sota-aikana sähköä hankittiin suoraan Säynätsalosta Parviaisen vaneritehtaalta, SOK-vesivoimalaitokselta Vaajakoskelta sekä Serlakkiuksen tehtaalta rakentamalla Mäntän Kuhankoski-voimalinjasta suora linja Tykkitehtaalle. Valtion asetehtaiden voimaverkko saatiin näin yhdistettyä Keski-Suomen keskeisiin voima-asemiin, ja samalla Tykkitehtaasta muodostui verkoston keskus. Sähkön hankintatoiminta organisoitiin vuonna 1941 perustetun Tykkitehtaan sähkölaitososaston alaisuuteen. Se myi hankkimansa sähköä kuluttajille, joista isoimpia olivat Jyväskylän kaupunki sekä alueen teollisuuslaitokset. Osaston päällikkönä toimi diplomi-insinööri Unto Salo aina vuoteen 1977 asti. Varavoimalaitoksen toiminnasta vastasi ensin Armas Ranni ja hänen jälkeensä Arthur Weckman 1970-luvulle asti. Rautpohjan sähkölaitososaston alaisuudessa toimivat myös alueen asetehtaiden varavoima-asemat. Sota-aikana niillä tuotettiin sähköä satunnaisesti tasaamaan käyttöhuippuja. Heti sodan jälkeen varavoima tarvittiin valtakunnallisen sähköpulan aiheuttaman teho- ja energiamääräpuutteiden paikkaamiseen. Jatkuvasti kasvavan energiatarpeen vuoksi alettiin jo sodan aikana Tykkitehtaalla suunnitella Keski-Suomen liittämistä valtakunnan sähköverkkoon. Suunnitelmat toteutuvat kuitenkin vasta vuonna 1946, kun Imatran voiman voimalinja Varkaudesta Jyväskylään valmistui. Samalla rakennettiin muuntoasema Jyväskylän Keljoon, josta sähkön jakelu alkoi helmikuussa 1947. Vuoden 1966 jälkeen varavoimakoneiden aktiivinen käyttö päättyi. Viimeisen kerran Rautpohjan varavoimalaitoksen dieselmoottoreilla tuotettiin sähköä keväällä 1977 voimalaitostyöntekijöiden lakon aikana. Tämä voimalaitos tässä toimi Jyväskylän Energialle tai Jyväskylän kaupungille niin tämmöisenä varavoimayksikkönä, että jos tarvitaan, niin niitä käynnistetään. Se sopimus, kun oli lopuillaan, niin silloin vähennettiin sitä varastoitavaa öljyn määrää. Polttoöljyn käyttö kesti aina tuonne 2000-luvun alkuun. Vuosien varrella toki väheni käyttö, jolloin toinen säiliöistä otettiin pois käytöstä, sitten mentiin yhdellä säiliöllä, otettiin pienempiä täyttömääriä sinne. Ja viimeinen varautuminen oli milleniumiin, milloin oli sitten niin kuin meillä täällä lähtövalmiina kaikki koneet, jos tulee jotain ongelmia. Mutta sen jälkeen sitten, niin, kun siinä ei tullut oikeastaan mitään, niin 2000-luvun vaihteen jälkeen niin tyhjennettiin se toinenkin säiliö ja pistettiin ruostesuojaukset sisään. No niin, muistatko Marko Millennium-projektin? Kyllähän mä Millennium-projekti hyvin muistan, ja vaikka siitä on se reilu 21 vuotta. Mutta minkä takia, Juha, se Millennium oli niin haasteellinen se uuden yö? No sehän oli just niin, että kun ajateltiin, että vuosi 2000, niin tietokoneet ei ymmärrä sitä päivämäärää. Ja koska kaikki voimantuotanto, sähkönjakelu perustuu tietokoneiden ohjaukseen, niin arveltiin, että tietokoneet kaatuu ja sähköverkot kaatuu ja silloin täältä valot häipyy. Ja näin me päätettiin valjastaa nämä vehkeet Millennium-käyttöön. Ja mitä sitten tehtiin? Tämä oli meidän salainen ase Millenniumia vastaan. Ja silloin kun se uuden vuoden päivä tai se aatto oli, niin me tultiin jo hyvissä ajoin tänne valmistelemaan. Tai valmisteluja oli tehty jo pitkin viikkoa. Eli meillä oli tuossa Nesteen rekka tuossa takana olevassa tunnelissa ja sieltä oli vedetty tänne letkut varulta. Niin sillä me oltiin täällä varmistamassa tämä Rautpohjan katkeamaton sähkön syöttö.
Millenniumin jälkeinen käyttö on jäänyt sitten Rautpohjan tehdasmuseon käyttöön. Eli koneita voidaan pyörittää erilaisissa juhlatilaisuuksissa tai vierasryhmiä varten. Joo, meillähän on tässä 4 konetta peräkkäin ja tänään pyöritettiin tätä yhtä, mitä me pidetään käyttökunnossa. Loput 3 on oikeastaan museoituna, mutta varmina kyllä pienillä laitoilla starttiin. Tämä konehan vaatii tämmöisen käyntiin lähteäkseen tämmöisen paineen ja se tehdään tämmöisellä painesäiliöllä. Painesäiliö täytyy koestaa 5 vuoden välein ja pidetään se koestettuna se pullo. Yhdestä moottorista lähtee 7,5 kilowattia sähkötehoa ja kun on 4 konetta, niin käytännössä saadaan semmoinen 3 megawattia täältä sähkötehoa. Ja Rautpohjan ottama sähköteho on tällä hetkellä semmoinen 7-18 megawattia, että valot saataisiin ehkä päälle, mutta ei paljon muuta. Joo, ja tällä hetkellä turvallisuussyistä nämä on irtikytketty verkosta, että sähköä ei voida tuottaa saman tien ilman pieniä muutoksia.